Joo, mielenkiintoista siltä kuulostaa tämä Patinan toiminta, mutta millä tavalla tämä kierrätystoiminta liittyy kestävään kehitykseen? Kierrätystoiminnassa toteutuu monella tapaa ekologinen, taloudellinen, sosiaalinen sekä kulttuurinen kestävä kehitys. Ja alun perin kaikki meidän jätteethän on luonnonvaroja, joten materiaalien uudelleenkäyttö, kierrätys ja lajittelu ovat kestävän kehityksen keskiössä. Ja koko tämä meidän toiminta pyrkii osaltaan materiaalien ja energian kulutuksen vähentämiseen, ja mitä pidempään tavaroita voidaan uusiokäyttää, niin sitä vähemmän ne kuormittavat luontoa. Sitten mua kiinnostaa, että millä tavalla niin kuin tämä kestävä kehitys niin kuin näkyy tässä kierrätystoiminnassa. No, kestävää kehitystä meillä voidaan edistää kierrätystoiminnassa monella tapaa, eli yksi niistä tavoista on olla entistä tarkempia lajittelussa, jolloin mahdollisimman suuri osa kierrätyskeskukseen saapuvasta tavarasta kiertää uudelleen käyttöön joko sellaisenaan pienen tuunauksen seurauksena tai materiaalihyödynnettävänä jätteenä sitten teollisuuden uusioraaka-aineeksi. Ja näin tuotteiden elinkaarta saadaan pidennettyä ja neitseellisten raaka-aineiden tarve vähenee teollisuudessa. Ja jos sen sijaan sitten ajatellaan tämän ekologisen aspektin sijaan sosiaalista ja kulttuurista kestävää kehitystä, niin kierrätystoiminta usein työllistää paikallisesti ihmisiä ja vähentää näin syrjäytymistä. Ja kierrätystoiminnalla edistetään myös tietysti eri kulttuurien ja historian säilymistä, kun vanhat aarteet jatkavat elämäänsä uusissa kodeissa.